Kiitos. Ja tervetuloa Perjantai-pullo viikkomakasiinin pariin. Ja mitäs meillä on tänään Toni ohjelmassa? Tänään me aloitetaan tällä lailla heti täydellä ajolla. Voidaan sanoa myös kovalla ajolla. Hyvin sanottu. Kiitoksia. Ja aloitetaan tälleen kovalla ajolla heti ensimmäisenä, eli lähdetään tutustumaan hieman Perjantai-pullon historiikkiin. Jessica, ole hyvä. Tervetuloa Perjantai-pullon historiikkijaksoomme. Avataan Perjantai-pullon käsitettä. Varhaisten ihmiskulttuurien perjantai-pullo oli palkinto heimon parhaalle metsästäjälle tai tärkeimmälle jäsenelle, joka oli tehnyt eniten töitä heimon eteen. Perjantai-pullo ei ollut aivan samanlainen käsitteenä, miten se nykypäivänä mielletään. Varhaiset heimoveljemme olivat siis perjantai-pullon kantaisiä ja loivat omanlaisensa käsitteen perjantai-palkinnosta. Pullosta emme voi vielä tässä vaiheessa puhua. Vaikka jotkut esiaikaiset korkeakulttuurit olivatkin jo toisiaan palkinneet pulloin, ei käytäntö ollut laajalti käytössä alkuperäiskansojen ja varhaisten ihmisten keskuudessa. Useat varhaiset heimokansat palkitsivat toisiaan viikoittain erilaisilla yrttijuomavalmisteilla, kuten tupakalla ja luonnon omilla päihteillä, mitä nyt sattuivat ikinä kollektiivisesti käsinsä saamaan. Tuolloin tarjonta oli huomattavasti niukempaa kuin nykypäivänä, ja pullon muodossa tätä palkintoa nautittiin ani harvoin ja vain korkeakulttuureissa, kuten Mesopotamian alueilla. Varsinaiseksi perjantai-pulloksi perinne muodostui vasta antiikin Kreikassa. Antiikin Kreikan perinteisiin palaamme ensi viikolla seuraavassa Perjantai-pullon historiikkijaksossamme. Siihen asti näkemiin. Kiitoksia Jessicalle, loistavaa journalistityötä. Ja seuraavaksi lähdetään vähän katselemaan, että minkälainen on ollut pullovalintaprosessi tämän viikon pullojen kanssa. Ja sitten katsotaan myös pieni nopea kooste Perjantai-pullo arvonnan live-lähetyksestä, jos satuitte missaamaan sen. Ja sitten lähdetään kohti studiovieraita kovaa vauhtia. Kyllä, tässä on aika tiivis paketti tulon päällä, että pysykää kanavalla. Rahankeruu on ollut onnistunutta, että rahaa on. Ei otettu ylähyllyjen tavaroita perjantai-pullon. Sitten mentiin. Voisi heti alustaa. Sitten halvinta pissa. Mikä täällä on? Siellähän on vanhat kunnon kyykkyviskit. Ai että. Siinä olisi. Ai vittu, patkuusysi on niin kuvottavaa. Sitä ei kyllä halua antaa edes pahimmalle vihollisellekaan. Mikäs vika vatissa? Huonoja muistia. Eli sulla on huonoja muistoja. No mutta pitäisköhän sitä sitten aiheuttaa jollekin muulle huonoja muistoja vatin kanssa. Tää on eka pullo, tää on valittu. Onko näin? Tää on sillä selvä. Okei, otetaan sitten todistusaineistoa myös meidän tälle osallistujakansalle, että mikäs meillä on täällä. Se on tiukkaa ja kallista tavaraa. Tiukkaa ja kallista. Sitäpä. Koska me ollaan ihan vitun epäreiliä. Niin toinen pullo on ihan helvetin herkkä. Toinen pullo on paljon parempi kuin mitä tää pullo. Tää ei oo kovin hyvä pullo. Mutta onks toi niinkun, mitäs tää tuu ite tämä niin kuin arvonta sitten tapahtuu, että meneekö se ihan arpapelillä sitten? Se menee silleen, että kumman pussin nyt satut nostamaan laukusta. Niin. Se on ihan oma vika. Kato, tehdään tupla-arpa onnea. Okei. Mitä? Minttuviinaa. Vanhaa ja raikasta ja ravitsevaa. Se olisi niinku viimeisen päällä. Se olisi kyllä aika hyvää. Se uppoo kyllä kaikille. Paitsi, että otetaan niille jaloviina kanssa. Sehän on aivan hyvä. Olisiko näin? Joo. Mitä jos ne pahimmat alkoholistit hoksaa pullon muodosta siellä pussissa? Totta. No mut
Ja tää on 30 vuotta, niin ei kai me nyt näin kevyt. Tiedätkö, että itse asiassa pitäisikö sinne vetää sellainen pieni twisti? Tai fireball. Kyllä. No, joo, kaiken vaan 33 vuotta. No ihan sama, se häviää sitten. Eli onko nää meidän valinnat? Näillä mennään. Viskiviikko. Viskiviikko. Alright. Teemana paskat viskit. Ja ei muuta kuin tervetuloa takaisin studioon. Meidän kuuluisa perjantaipullo on nyt potkastu käyntiin ja meillä on erittäin suuri kunnia kutsua ensimmäisen perjantaipullon voittajat tänne meille studioon. Ja ensimmäisenä esitellään Fireballin voittaja Saija-Riina. Tervetuloa. Kiitos. Hei Saija. Tervetuloa. Hei. Tervetuloa. Kiitos. Ja sitten toisena, ei vähäisimpänä, ehkä hieman komeampana, Saija on kaunis. Seuraava vieraamme on komea, Valtteri, tervetuloa. Tervetuloa. Käynnistetäänkö sellaisella ihan perushelpolla kysymyksellä, että miltä nyt tuntuu? Tuntuu tosi hyvältä. Tämä on suuri kunnia. No aika isona yllätyksenähän tuo tuli, että ihan hyvillä fiiliksillä täällä ollaan. Eli tosiaan te saitte nyt kunnian olla ensimmäiset voittajat tälle meidän perjantai-pulloskapalle ja ilmeisesti on maittanut, ainakin sieltä on ihan pikkusen hävinnyt kumpaisestakin pullosta, että jos lähdetään ihan niinku makuja kyselemään, niin kannattaako tähän osallistua? Tässä Valtteri sanoo. No, jos tätä useamminkin vielä jatkossa tarjolla, niin ehkä mä nyt vähän aikaa säästän omia rahoja ja ostaa jälkeenpäin jotain itselle ehkä mieluisampaa juotavaa. Että tää euron sijoitus niin ei ollut tällä kertaa tän väärti. En nyt sano, kyllä se oli ihan hyvä sijoitus. Se on kuitenkin 20 pullo. Mieti mikä value sulla nyt on. Niinpä. Ja ylipäätänsä, että on voittanut jotain, niin se on aina se pääasia. Se on aika iso homma. Ei se mitä saa, vaan se ajatus on se tärkein. Aivan, eli tässä juuri näin. Se on erittäin hienosti Mitä jos kaikki sitten maisteltais vaikka tätä vattia? Niin, lähdetään. Siinä on pullo tarjolla ihan vapaasti. Aika kernaalla kädellä niin kuitenkin tarjoaa tätä. Joo, no. Ei hyi helvetti, ei taas. Lähdetään ihan tällaisella niin kuin makunystyröitä hipovalla. Siitä voi Valtteri ottaa myös oman pienen näkäräisen sillä lailla. Niin jos me Valtterin kanssa hoidetaan tää viskipuoli, niin Hoitakaa vaan, mä en halua tämä viskipuoli niin sanotusti. Mä en välttämättä halua tuota vattia, mulla on sen verran huonot kokemukset. Yes. Joo, eikä mullakin tämän jälkeen ole aika hyvät kokemukset. Ei No niin. muuta kuin Skål. Pohjanmaan kautta. Aivan hirvittävää kustahan tämä on. Minä makua näin kommentoisin, niin kyllä tehtiin helvetinmoinen virhe. Niin, Mä oon oikeesti mä oon pahoillaan. ei se mitään. Tarpeeksi laittaa kokista, niin kaikki maistuu samalle. Mä luulen, että kokis saattaa pelastaa. Voin kokemuksesta kertoa, että ei toimi. Alright. On yritetty. Älä nyt käy, mä ainakin ite kun join, niin ensimmäiset otin huikat ihan paljaltaan, mutta sitten oli niinku pakko laittaa suurin piirtein puolilasillista sitä kokista sinne, niin he sitten illan mittaan meni. Mitäs jos lähdettäis nyt arvioimaan tätä meidän perjantai-pullo-konseptia, niin mikä olisi sun arvosana 1–5 tällä? 1–5 no annetaan 4, ehkä nyt tuo vie aika paljon pisteitä siinä, mutta kyllä ainakin itse tykkään konseptista ja on selvästi tuulta saanut alle, että eiköhän tämä aika kauan vielä jatku. Loistavaa. Kiitoksia Valtteri, että pääsitte paikalle. Eipä mitään. Ja Saija, sä vedit vähän pidemmän korren, ainakin mun mielestä tässä arvonnassa. Niin miltä Fireball on maistunut nyt? Mikä on semmonen ensivaikutelma siitä? No siis se oli yllättävän hyvää. Pakko sanoa, että mä olin aika kriittinen sitä kohtaa, mutta kyllä. Minkä takia sä olit niinku kriittinen? Eikö niinku viskit yleensä uppoo? Ei. No mitä jos meidän teema oli, että paskat viskit, niin eihän se nyt anna perkele yhtään köyttä mihinkään. Niin, totta. Ja sä olit kanssa niinku ekoja voittajia tässä näin. Mitä mieltä sä oot tästä meidän niinku perjantai-pullo-produktiosta kokonaisuudessaan? Miltä on tuntunut olla osana tätä niinku suurta kokonaisuutta? No onhan tää hienoa. Tosi hyvä. Tosi hyvä. Tosi hyvä. Ja osallistutko sä vielä jatkossa tähän? Joo, Ja toivot parempia aikoja? kyllä. Sähän pääset niinku
päättämään niinku tämän viikon pulloja tai ensi viikon pulloja. Ja onko sulla mitään hajua vielä siitä, että mitä siellä mahtaisi olla? Jotain pientä vinkkiä, älä suoraan paljasta. On mulla vähän haju. Mä haluan valita jotain semmoista, mistä tulee hyvä mieli, kun sä saat sen pullon. Eikö muka Fireballista tullut hyvä mieli? Ei. No, tehdään pieni makutesti tässä nyt silleen, että sieltä vaan. Aloita sä. no tokkiisa. Ensimmäistä kertaa Teemulle nainen antaa jotain. Ei tarvii ottaa väkivaltaa. Miltä tää nyt tuntuu? En mä, toi kokemus siitä. Vähän. Ei kai kädet väris. Onks kauhea darro? Vittu. Noniin, sit siitä vaan. Kippis ja ykkösellä alas. Chin. Siis se maistuu ihan lapsuuteni joululta. Sehän siinä on. Sulla sama. Joo, se tuoksuu tosi hyvältä. Ihan joululta ja pullolta. Onko se keksinyt jo niinku mitään drinkkejä tähän? Niinku ite mitä sä voisit sanoa? Semmonen pikku vinkki, että glögiin vittu toi on muuten niin mintissä kuin voidaan olla. 5/5. 5/5. No niin, ja sitten päästäis tämmöiseen vaiheeseen tätä meidän perjantai-pullon makasiinia, että teidän olisi aika niinku vähän testata toistenne juomia silleen, että voitte kaataa toisille ne semmoset lasilliset kun haluatte. Että voi kaataa joko lasin täyteen tai ihan vaan tilkan, riippuu ihan teistä. Pääsitte vähän arvioimaan kumpi voitti ja kumpi hävisi. Haluatteko olla kyrpiä vai kivoja, se on teistä kyllä. Saatte suoraan. No niin. Haluatko sä kaada eka? Mä kaadan tähän. Tää on puhdas lasi. Pitää vähän miettiä. Kiltti. Mä ajattelin, että tässä on niin pieni määrä tuotannoa, niin mä ajattelin, että sä et tätä todennäköisemmin. Hyvä. Kiitos. Se on nyt aika reilusti, mutta... Valtterin ilme kävi vähän tolleen. Johtuiko kenties määrästä vai mausta? No ei mä en tiedä. Vähän jänskätti sanotaan näin, että minkälaista myrkkyä siitä tulee, mutta siis tuo oli oikeesti ihan hyvä. Saijalla oli vähän semmonen nyrpeä. Vielä vähän niinku mieleskelee hiljaa tosta, et ei tainnut olla ihan lemppareita. Ei ollut hirveän hyvää. Mutta olisiko nyt näin sitten, että kumpi voittaa? Kumpi näistä pulloista on parempi? Tää taitaa olla aika helppo kysymys ken kullekin. Fireball voittaa tällä viikolla, kun Saija samaa mieltä. On samaa mieltä. Voittaa mun ääneen. Kilpailijat on samaa mieltä. Mä oon kans sitä mieltä, että Fireball. Kyllä se Fireball ei saatanan kusta juo. Ei siis saatana mä oon juonut niinku joskus, niin vittu pelkkä haju aiheuttaa jo tietsä sen, että tulee. Kyllä. Ja tässä vaiheessa on aikamme tullut kiittää meidän ensimmäisiä studiovieraita. Kiitoksia oikein paljon, että pääsitte näin nopeasti paikalle. Kukaan ei oksentanut, mitään muutakaan iljettävää ei käynyt, eli kyllä mä niin kuin sanoisin, että ensimmäinen on onnistunut. Kyllä, mä sanoisin kanssa, että aika loistava viikkomakasiini tästä on niin kuin saatu teidän Kyllä, ansiostanne. ja teidän ansiostanne nimenomaan. Kiitos hyvin paljon. Ja ei muuta kuin onnea tuleviin arvontoihin. Tää on vielä edessä ainakin muutama. Kiitos, Nimenomaan kiitos. Kiitos. Että painukaa helvettiä. Mä oon samaa mieltä. Okei. Kiitos kun pääsit Kiitoksia. tulemaan. Kiitos. Kiitoksia. Kiitos. Kiitoksia. Ja hei vaan hei. Hei, Heipä hei. hei. Löydättekö te ulos? Eiköhän. Tää on 4. kerroksessa sitten tää studio. Ja tällä lailla sitten ollaan saatu ensimmäinen perjantaipullo jakso semipäätökseen. Ja meillähän on ollut todella kyrpä tuotantotiimi, että ne on kyllä potkinut meitä niin lujaa päähän, että tästä ei voinut tulla kuin pelkkää priimaa, eli pelkkää kovaa ajoa. Eli me haluttais tässä vaiheessa kiittää. Kiitos vaan Toni One. Kiitos Temppu Teemu. Tämä oli hieno kokemus kuvata Ehdottomasti. kanssasi ensimmäinen jakso.
ihan ehdottoman siistiä, että saatiin näin hyvä tiimi taakse, saatiin näin hyvät vieraat. Kyllä, erityiskiitos vielä Saijalle ja Valtterille, todella kovaa ajoa heidän osaltaan suoritettu ja toivottavasti tämä suorittaminen jatkuu myös kovasti tässä lähitulevaisuudessa. Seuraaviin viikkomakasiineihin täältä Kova Ajo Productionsin headquartersista NS. Kyllä. Ja pidemmittä puheitta, niin homma on tällä selvä. Kiitoksia katselijoille, haistakaa kaikki Vittu. kukkasia. Kiitos komppauksesta. Ja nähdään ensi viikolla. Ensi viikko.